Hyvää iltaa, päivää, huomenta, aamupäivää, iltapäivää, yötä teille kaikille. Aivan ihanaa, että olette eksynyt tänne tai tullut tahallaan tai ihan mitä vaan. Mä toivon, että pysytte täällä. Jos olette uusia ihmisiä, niin tervetuloa. Mä oon niin iloinen ja kiitollinen kaikista ihmisistä, jotka olette löytäneet minut täältä mahtavasta maailmasta. Ja ihanaa, että uusia ihmisiä löytävät tämän myös. Ne, jotka mut tietää ja tuntee, niin ne tietää, että mun mukana tulee tosi paljon tämmösiä outoja tilanteita mun elämässä. Ja varsinkin se, että nolot jutut, nehän kuuluu varmaan joka ikisen ihmisen elämään. Sille ei vaan voi mitään. Noloja asioita tapahtuu ja niiden kanssa pitää elää. Ja elän joidenkin asioiden kanssa vieläkin joka päivä. Mä muistan varsinkin silloin nuorempana sitä otti ne jotenkin niin, siis sehän oli niin noloa joku asia, mitä ei välttämättä olisi nyt noloa. Mä vähän mietin, että jos mä kerron joitakin juttuja, mitä mulla on tapahtunut joskus lapsuudessa, nuoruudessa ja mitä mulle on tapahtunut nyt jo tässä kuukauden sisään. Mä oon tosiaan nyt ollut Helsingissä 6 viikkoa nyt, ei kun 7. Mulla on 1 viikko enää jäljellä tämän viikon jälkeen. Asun siis oikeesti 20 000 henkilön kaupungissa, missä ei hirveästi tapahdu mitään ja missä kaikki on vähän silleen alkutekijöissä. Kyllä siellä nyt ihan siis on ravintoloita ja ruokaa, että ei me nyt metsästetä niitä itse tai tehdä jotain luolamaalauksia, mutta siis sillä tavalla, että kahvi on kahvia ja ruoka on ruokaa. Niin se on sitten tämmöiselle ihmiselle tosi mielenkiintoista. Meillä oli siis brunssi, vappubrunssi kaverina hänen kavereittensa kanssa. Mä menin semmoiseen hienoon, pieneen, ihanaan kahvilaan. Ja sitten ajattelin maksaa tämmöinen brunssi, niin mä sanon, että okei, 1 brunssi. Sitten ne kysyivät, että jaa, otetko sä brunssikahvia vai brunssikahvia? Ensinnäkin mä en oo syönyt mitään, enkä mä oon juonut mitään kahvia, enkä yhtään mitään. Kello on 2 päivällä. Ja mä oon vaan niinku, että mä haluun vaan ruokaa. Mä niinku mietin, että eiks tähän kuulu kahvi vai mitä helvettiä se kysyy multa. Mä vaan katon sitä tälleen, että kahvi? Häh? Joo, mä otan kahvin, niinku mitä? Sit se kattoo mun, että mä oon niinku maailman tyhmin ihminen, että niin, että otatko sinä kahvin täältä listalta vai otatko sinä sen kahvin, mikä tuolla on. Mä en edes ajatellut, että se voi olla vaihtoehto, koska meillä on siellä kotopuolessa, meillä on vain kahvi. Siis meillä on kahvia. Sä menet brunssille ja sanoit, että 1 brunssi ja sitten ne ohjaa, että siellä on ruokaa, go nuts. Eilen mä meinasin jäädä bussin oven väliin, koska mä häkellyin ihan hirveästi siitä, kun yleensä täällä on sillä tavalla, että ei ole mitään niinku järjestystä. Että jos on tullut bussiasemalle ja sitten tulee bussi ja sitten ne ketkä menee ensin, ne menee ensin. Että siinä ei ole mitään semmoista, että no kun sä tulit ensin, niin mene sä nyt vaan. Ei, se on ihan törkeä, että kaikki menee niinku semmoisella laumaläkkiä vaan sisälle. Ihan sama, missä järjestykset olette tullut sinne. Mutta eilen oli semmoinen herrasmies bussiasemalla, joka sitten näytti mulle, että mene vain, kun mä olin tullut ensin. Ja mä olin ihan, että mitä ihmettä, jos mä menen sinne bussiin niin otettuna. Ja se bussiovi, kun se avautuu jotenkin silleen jännästi, niin mä oon lähdössä niinku sieltä saranapuolelta yritän mennä sisään. Ja mä huomaan, että se ovi tulee mun päälle ja mä yritän mennä siitä niinku saranasta läpi ja se ovi tulee mun päälle. Ja bussikuski nauraa mulle, takana oleva nauraa mulle. Bussissa olijat kattoo mua, niinku että ihan oikeesti, mistä sä oot tullut tänne. Ja mä vaan nauroin silleen, oho, en mä tästä pääsekään sisään. Ja sit mä tein semmosen koukkauksen, meen sisään. Ja sit mä vaan sanon sille miehelle, että joo, että sä häkellytit mut niin pahasti, että mä en nyt niinku osannut tätä hommaa. Mulla on ennenkin ollut tämmönen ovien väliin tapahtunut asia. Olen jäänyt ovien väliin, siis junan ovien väliin nuorempana. Ja mulla jäi siitä ikuiset traumat. Oli varmaan mun ensimmäisiä kertoja, kun olin junassa ja oli serkut mukana. Ja sitten mä ajattelin, että lähtee ravintolavaunuun ja painettiin niitä nappuloita, että päästään vaunusta vaunuun, että ovet aukeaa. Ja mä muistan, että mä näin, että okei, tuolla on vielä ovi auki, mä menen sinne. Ja sitten kun mä menen, niin ne junan ovet menee kiinni suoraan tähän näin. Ja mä jään sinne, ne ovet vaan menee näin, mun serkku on mun takan ja nauraa ihan, että mitä helvettiä täällä tapahtuu. Ja mä sätkin siinä välissä, kun mä pääsen sieltä pois. Ja mun eessä istuu lattialla jotain ihania poikia ja mä oon ihan, että
mitä tapahtuu ja miten mä pääsin tästä tilanteesta pois. Mä pääsin riuhtaisen itteni irti niistä ovista ja painoin äkkiä uudestaan auki ja lähdin vauhilla niinku niitten ohi. Ja mua hävetti niin paljon. Mä muistan, että pojat nauroi mulle ja katsoi, että mikä onneton tuolla meni. Sitten mä joudun mennä niitten ohi vielä uudestaan ja ne muisti mut. Se oli niin kauheeta tommoselle 13-vuotiaalle tytölle. Ihan hirveetä. Mä voisin sanoa, että yksi semmonen vähän isompi operaatio, mitä minun vuokseni on jouduttu tekemään, on tapahtunut The Rasmuksen keikalla, kun olisinko ollut 16? Ehkä. Oltiin tosiaan tyttöporukalla. Meillä oli yhden tytön äiti mukana meitä heittämässä sinne kyseiselle keikalle. Keikan jälkeen kävin vessassa, semmoisessa kopissa, ja se vessan ovi ei tosiaan mennyt kunnolla kiinni, vaan mä joudun paiskaamaan sen, niin kuin, mikä oli tosi hyvä idea. Jos ei se vessan ovi mene kiinni, niin kannattaako väkivallalla sitä pistää kiinni? No ei kannata, nyt minä sen opin. Mähän vedin sitä niin kuin ihan täysillä sitten, mä varmaan tiedä, työnsikö joku mulle vielä sen. Laittoi sen kiinni, pääsin vessaan, ja jostain yllättävästä syystä mä en saanut sitä vessan ovea enää auki. Se oli aivan liian matala sieltä alhaalta, että ei mitään chance, että mä olisin päässyt sieltä ali, eikä mitenkään tietenkään kiipeämäänkään sieltä yli. Että mä olin siellä jumissa, siellä vessassa. Voitte kuvitella tommosen Rasmus-keikan jälkeen, sehän oli ihan täynnä kaikkea nuorisoa. Muutenkin hirveet jonot niihin vessoihin. Me päästiin sinne hyvässä lykyssä, hyvissä ajoin niihin vessoille, että kerkesi tuolla semmoinen mukava jono. Minun vuokseni jouduttiin sitten hakemaan tämmönen järjestysmies työkaluineen irrottamaan sen koko helvetin oven saranoiltaan pois. Mua hävetti niin hirveesti. Yleisöäkin oli sinne kertynyt jonkun verran, että mitä helvettiä täällä tapahtuu. Ja sit mä tuun sieltä vessasta erittäin nolostuneena, että minun takia nyt jouduttiin näkemään tämä vaiva, että minä pääsin vessasta pois. Oli sitten jättänyt vaan sinne. Turhaa minua varten nyt ruveta mitään saranoita ottaa ovia pois. Jos mä olisin laihtunut tarpeeksi, niin olisi varmaan mennyt vaan sieltä ali. Tai sit kun on kasvanut tarpeeksi isoksi, niin mä olisin voinut kiivetä sieltä sit vihdoin pois. Olisi vaan heitellyt sitä ruokaa sinne koppiin. Tuollaiselle teini-ikäiselle lapselle, niin noi on todella traumaattisia kokemuksia. Mutta niistä on hyvä puhua ja ne on hyvä jakaa. Niin se ei tunnu niin pahalta ja niille asioille kannattaa aina nauraa, koska joka ikiselle ihmiselle tapahtuu noloja asioita. Ja jos se ei ole tapahtunut, niin mikä sä oot? Mikä ihminen sä oot, jos ei se ole koskaan hävettänyt? Sitten mä haluan kertoa yhden asian, mikä mulle tapahtui, kun olin silloisen poikaystäväni kanssa huvipuistossa. Tästä ei ole nyt hirveän kauan, no on tästä varmaan kumminkin joku, olin mä 20 alkupuolella. Me oltiin tultu yhdestä laitteesta pois ja oi tää on niin kauhean, mä en sun muistanut tätä juttua. Me tultiin yhdestä laitteesta ulos, käveltiin ja mulla oli tapana se, että mä niin kuin tein tälleen, jos mä menin eelle, niin mä heilutin mun kättä tälleen vaan takana, että mä otan sitä käästä kiinni ja että se ottaa mua käästä kiinni. Ja mä en kattonut tällä kertaa, mä en edes kattonut mun taakse, mä otan se tulee mun takana. Ja mä pistän mun käden tälleen taakse, mä heilutan sitä mun kättä ja mä otan sen käästä kiinni. Ja sit mä katson mun taakse. Ja siellä on toinen mies. Pinin käästä kiinni jotain toista miestä. Ja sit mä katsotaan toisemme silmiin silleen. Anteeks. Väärä mies. Ja sit mä lähden pois siitä tilanteesta. Sit mä näen, kun se mun mies tulee sieltä se takaa niinku, että... Ja tähän mä voisin lopettaa tän, koska tää on ehkä niinku yksi semmonen asia, mitä mä en ehkä halua, että enää ikinä käy, että mä otan jonkun väärän miehen käestä kiinni. Mutta toisaalta rakkaus on aina ihana asia ja tämmönen läheisyys muiden ihmisten kanssa, niin ei ikinä voi olla huonosta. Se olisi ollut, että se on kumminkin tämmöstä niinku lämminhenkistä asiaa ja mä en tiedä, miksi mulla on tää kyllä käessä. Mutta jos teillä on jotain, mulla jäi oikeesti varmaan 1000 ja miljoona noloa asiaa nyt kertomatta. Niin siis, jos teillä on jotain tämmöisiä noloja tarinoita, mitä haluatte jakaa minun kanssani, niin jakakaa ihmeessä. Kertokaa se. Se helpottaa, kun saa kertoa asioita eteenpäin. Ja voimme nauraa yhdessä sinulle. Jos tykkäsit, niin sä voisit tehdä asialle jotain. Se ei ole niin hirveän noloa. Tai sitten
tykännyt, niin älä tee mitään. Lähde pois vaan. Silleen hiljaa. Hiljaa pois. Ihanaa, jos katsoit näinkin pitkälle. Arvostan sitä suuresti, koska mä oon niin iloinen, jos yksikään ihminen jaksaa katsoa tän loppuun asti. Joten sinä siellä olet erittäin mahtava ja urhea ihminen, koska jaksoit katsoa tätä näinkin kauan. Ja mä oon erittäin iloinen sinusta. Siitä saat olla aivan varma.